No niin, terve taas kaikille, niin kuin huomaat, se on Kalpaa täällä jälleen ja hommat jatkuu. Mitä täällä on tapahtunut? Sammuti on täällä keskellä tietä. Tämä kyllä saattaa liittyä siihen eilisen räjäykseen, mikä sattui täällä Peräjärvellä, kaikki muistaa. Menin tankkaamaan ihan niinku mukavana. Yönä menin tankkaamaan ja sitten vaan pamahti yhtäkkiä. Koko bensa-asema taivaan tuulet, ollaan tässä tilanteessa, että auto jos tuolla metässä. Pitäisikö lähteä kahtumaan, mikä se vaurio on tullut sen suhteen? Onko se ihan paskana vai saako sitä peliä enää vai mikä on homman nimi? Joo, lähdetäänpä kahtomaan. No niin, ei muuta kuin kiitos. Tuolla on meidän auto. Miten se tuonne asti on lentänyt tästä? Tässä tankatti se on tuolla nyt. Ei jumalauta. Mitä on tällä sattunut nyt? Auto on ainakin ehjä kori osalta. Ei oo mitään ruttua. Täällä on niinku ovet lentänyt, fenderit, pakoputken päät. Takaluukku. Tuolla on etupuskurikki täällä. Mitä hittoo? Sitten täällä on pakoputkikki. Okei. Täällä on näköjään sattunut pikkusen isompi paukku mitä mä arvelin. Toimikohan tuo auto? Kokeillaanpa. Jos tämä toimii, niin se on mitään hättää. Ihna huutasin pitääkin. Oi, mitä ihmettä, auto toimii. Vähän huonosti pyörii, mutta silti. Kyllä, mahtava homma. Että auto nyt tähän perään näin. Mulla on tuo niinku laturi paskana tässä menossa, että hihna huuttaa. Ei auta vaikka kuinka kiristää löysyttää, niin se huuttaa silti, eli laturi on menossa paskaaksi. Mutta nytte, tehdään tämmönen temppu. Hei, lätäne elää. Ei, miksi sä just tulet tähän kohtaan? Jarruttaa, oho. No silti työntää, hei. Hei, please, elää viestitään meidän satsumaan, no niin. Aista vittu. Näin tässä taas kävi. Mennään kyytti. Jos päästään. Mene. Näin. Kohta varmaan kuolla. Ihan on sataa varmasti. Elää tapaa. Ei oikein niinku valot oo kovin kirkkaat tänään tälle. Aika outo homma kyllä. Ja autokat ei pyöri niinkö. Pyörihän se, ajetaan sitä pois. Päästä meidät pois, Latainen, please! Elää tee tätä meille nytten. Tämä on niinku Latasen kohtainen kyllä jostain meidän tempauksista. Asettaa tiketti, aina kuitti myös. Nyt meillä on bussimatkatkin ostettu. Niinku maksettu, ei tarvii niinku pummilla matkustaa. Joo. Tähän nyt jäätti sitten kiinni, ei voi mitään. No laitetaan tupakaksi homma sitten. Hei Teemon poika, panna vähän kaasua, niin päästään irti. Renkaat huutaa, varmaan kohta kumitkin puhkee. Ja kotonakinhan meillä ottaa se kiljupönttö, se on varmaan niinku valaaminen se kiljukkiin. Niinkuhan joskus päästään kotiin, niin viedään kiljut jokeille sitten ja ruvetaan jatkamaan elämää, mutta voitko lopettaa nyt jotain, niin please. Drive monista ei pääse pois ollenkaan. Minkä takia? Eli kun me ollaan liikkeessä, sen takia ei päästä pois, joo. Nyt ollaan tässä kuin jumissa oikeesti, ei päästä minnekään tästä autosta nytte. Hei Latane. Jarrua nyt. Ei ole polokimiakkaan, mitä ihmettä. Kyllä varmaan käsikaasu käytössä. Hetkinen. Ei voi käsiäkkä laittaa oijoon. Joo. Tämmöstä taas tänään. Tämmönen niinku bussimatka vähän eri tyylillä mitä normaalisti. Joo. Hei Latainen, kato tänne. Aista vittu. Painu helvetti. Painu vittuun saa. Jaahas.
Oi, oi, puukokki, on tullut laittaa radio päälle. Vieläkö on virrittää aaltossa sen verran, niin... Tyynnikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Kyllä vaivaa kankkunen nytte. Ojuut kangas. Liis, päästä meidät pois, lätään niin. Käkkäripäälle, jos se hidastaa nytte. Eipä ne köijää hidasta. Minnekään mut se Teemun pojan auto hävisi, kun ei kuulu mitään ääntä enää. Joko se köys meni poikki. Nyt mä niinku täällä itestään jumissa sitten. Onneksi tulee kohta tuo mutka, niin... Sä ajaa tonne puuhun, niin sitten päästään varmaan irti. Oon tullut. Kerran siepattiin. Unesta siepattiin mukaan. Onko ufoja näkynyt pojilla? Omissa pelisessioissa. Nyt päästään irti kohta. Oi nyt. Muuten kostettaa. Ei me auta enää sitä, saatana. Näin. Kyllä. Se oli helppo homma. Nyt lähetään Teemun pojan kyyvissä jonnekin. Elää mene puu. Tätä ne menee tuolla jossain. Vai minnekä se lenti? Tuolla menee, joo. Kaasua nyt, piis. Et oo tosiisas, että sä et sinne puuhun kiinni oikeesti. Nyt se peruuttaa. Mutta niinku silti se kaaduttaa uudesta tuohon puuhun kiinni. Hei, sinne päin. Noin, hyvää. Elää suutu, vaikka tulee auton ruttia, mutta mä oon niinku meille molemmille eduksi tämä homma nytte. Ei liiku auto minnekään. Oi! Tuolla sopodan kyyvissä. Se on keikkee. Noi, nyt lähdetään kyyttiin. Eikö se oo siinä? Mutta on niinku tuossa reittiä selvä, että tuonne vois ajaa, mutta ko ei. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin. Ei paljon järkiitä niinku tuolla päässä. Liiku. On tullut näköjään issänsä tämä poika ihan selvästi, kun ei järki. Järki ei paljon liiku päässä. Hei, nyt mene sinne päin. Hyvä, noin. Ole lähempänä. Lähde tielle nyt, Jannu. Nyt se on katollaan sitten. Helekatti. Ei mitään hättää. Kyllä tässä on jo selvittää yhdessä. Aina kaveri auttaa. Eli kun tänne mennään vähän painamaan kaasua. Pekiini. Vajaa. Nyt kyllä meni hihna poikki ja loppu laturista tuo vääntö, eli ei tule virtaa autoon. Eikä, sit ollaan täällä jumissa. Jaahas. Pitäisikö me nyt niinku tehdä semmonen homma, että mennään tonne kotipuolelle ja... lähdetään viemään ne kiljut jokelle tähän jakson loppuun. Hei. Oi, sieltä tuli. Autokatolla silti tulee jyrkki läpi. Herätän kottoa. Kyllä, hyvä, just näin. Tämä oli niinku ideakin meille. Kyllä näköjään mehutkin hattuhyllyllä, en tiedä minkä takia. On kyllä kiljua. Mehua siellä on, mutta kun nyt katsotaan, onko tämä kilju valaamista. Ei taida olla vielä. Ei näkään tuo mäskiä tuolla pohjalla, että...
Tultiinko nyt liian aikaisin kotipuolelle? Voi, no hyvä. Makaronilaatikkoa. Pahimpaan näläkään tästä. Onko täällä meillä kulkupeliä? Ei näköjään, oho. Ja taas kohta editori huuttaa viimeistä päivää, kun Lapa teleporttaa auton tänne pihalle, että päästään jonnekin. Se on varmaan hieman se, mikä otetaan. Ei voi nukkua, vaikka kun väsymys on nollassa. Uhuh. Ei toki kyllä käy kätsää, kun niin kuulette varmaan, ei kuulu sitä kuplimisääntä, eli kyllä se on valaamista, eli lähdetään viemään Tokilju nyt pois. Eikö, nyt se rupes käymään. Hei, elää tee tätä taas meiltä. Prano peli nyt! Sinne vaan kiljut mehtää. Annetaan vielä kirveille vähän käyttöä. Noin, pieksettäänkö pönttö. On vaan kyllä tekko tämäkö. Ei haio, mutta mennään silti viemään nuo kilut, vaikka ne on valmiita, eli save tähän väliin, edituri päälle ja nähdään kohta. No niin, nyt nähdään mitä Jokke sanoo, kun Klapaa kuskaa kiljua. Ja tuolla näkyy jo meidän vanhat tarpeet nyt tien varteen. Näköjään sinne on jäänyt auto jummiin joskus. Puukollakin oli kaljaa. Onko se Jokke kotona? Onhan se, ja mennään tällä paskarekki. Ui, se voitaa hinata samaan aikaan, mutta kotiin tästä. Hyvä, kun tultiin tänne nytte. Ja näin. Seinään tietenkin. Käännettä näin ja... Terve Jokke, mitä mies? Maistuuko kilju vai? Tuulilasi, kumppa otetaan. Nonni. Ei tullut vielä, mutta kokeillaanpa uudestaan. Nonni. Ei. Nonni. Nyt. Maistasas nyt se. Minkälaiset kirjoitus on poika tehnyt? Parempi osa maistuvat tällä kertaa. Se voi olla vähän keskeräistä, mutta älä valita siitä. Kertas niinku... Oi helvetti, se ei oo valaamista vieläkään. Etikka maistuu. Hmm. Pikkasen. Kyllä se ryyppää sitä silti. Eli ollaan oikealla suunnalla. Joo, no maksa jotta. No mitä tullut? 90. Joo, se riittää kyllä. Tuplasi tulisi enemmän rahaa, jos antaisi vaan niinku valmistua loppuun asti. Mutta nyt ei oo niinku aikaa meillä, koska... Meillä on niin isot menot ja... Tuloja, jotka ei tuossa ollenkaan, vaan ne pitää itse hankkia jostain. Niin tämä kelepaa hyvin. No, mitä se ukka mennäisi tähän illalla? Lähetäänkö baariin vai? Pitääkö tulla hakemaan ukko baarista? Varmasti soittaa tuossa illalla. Että tulee hakemaan, aika yö lähde soittaa. Saakeli häirikkö. Näin, laitetaan kaikki siellä paljon antaa. Mitä veikki? Mä veikki, että 720. Tonni! No kiitos! Oho, löi ovenkin samalla silimille. No nähdään ensi kerran. Niin kun mulla on vielä kiljua tällä tulossa, se vanha kilju tulossa, niin... Nää tunneekki sulle sitten myöhemmin. Hyvä, vaan tämä auto tonne... Paskarekan taakse ja lähettään kotiin päin. Rekka on tuoli pakitettaan kunnolla. Tuo ikkunan kautta helppo pakittaa. Näin. Se on siinä nytten ja... Vappaali niinku luukkee lepummin. Tänä. Tällä paskaa. Ei, hyi hitto oli! Mistä liian on tullut tuotakin tonne? Saatiin paskat naamalle. Paskakin tekis mielinäkkiä ja no poltetaan tässä sitten samalla. Onko tällä meillä kiljua? Ei joku mehua. Näin, sitten liuva auto käynti, on tällä polttoaine, että on hyvää. Varmasti niinku ensi jaksoon. Lähdään tänne kylälle. Niinku pitää se satsuma saa kuntoon oikeesti ja sitten myös... Tai no ekalle pitäis varmaan se laturi ottaa irti ja sitten saa niinku vietyä... Reetareita saa uusi sitten niinku... Kun meillä on uusi, niin voidaan tuo vaihtaa se laittaa ne... Pelit kiinni autoon. Terve vaan junallekin.
No niin, just. Onpa muuten hieno puu. Ilmassa kasvaa. Mikäs siinä? Jos se tuokin on tapaa viljellä puuta. Tai istuttaa, että laitetaan ilmaan tuolleen kasvamaan. Ja en tiedä, niin tuleeko huomenna video. Se voi olla, että tulee ihan normaalin tappo. Mutta se on niin aikamoinen maratoni ollut meillä käynyt. Se varmaan 5. jakso putkeen niin peräkkäisenä päivinä, että tämmönen jopa maratonin tynkään tämä on ollut tähän mennessä. Vaikka huomenna tulee ja sunnuntaina, niin tämä on niin käytännössä jo tai laumantaina, mikä päivä tänne on tässä perjantaina, joo. Jos avataan ja sunnuntaina tulee, niin tämä on varmasti joku maratonin viikko sitten jo ollut. Niin. Semmosta. Tietenkin kunniaksi voi laittaa tykkäyksen tulemaan, että on ollut näin niinku pitkä putki taas päällä. Peliputki, ei ryppiputki. Hyvä se on näin kippää. Tällä näkyy jää niinku ilta sarastaa, kohta pimeenee yö. Yö vaihtuu ja tämmöstä. Elään tapaa ihtees, please. Hyvä. Laitetaan ranki pienemmälle, niin päästään mäki ylös. Sitten meillä on niinku 2 autoa pihassa sitten. Jos ensi jakson lähdetään vaikka pakuulla tai paskarikalla liikkeelle, niin meillä jää niinku auto kotiin jää. Se on hyvä homma. Vara-auto. Hyvältä näyttää niinku tämä tulevaisuus. Paitsi tuon satsuman osalta kyllä aika synkkä. Ja kyllä saadaan toimimaan, kun se hiihna laturivan vaihtaa ja hiihna siihen uusi, niin sit se digit tähän kunnolla siihen. Vaikka pitäisi laittaa uudestaan ne pelitkin ja sitten vielä korjattavaksi, että se oikoo ne. Niin kun siihen tietenkin pallaa rahaa, mutta ei se eläminen ilmasta on muutenkaan, niin kyllä se ymmärtää. Mutta nyt ruvetaan lopettamaan, mä yksin tähän. Ei oo mulla muuta tänään. Laittakee tulemaan tykkäystä. Kommentoikkee video alle jotain. Ihan sama mitä on, laittakee ottaa kommentteja, on mukava aina lukkee. Joo. Kiitos ja näkemiin, hei hei hei, päivää vaan ja hei hei.